Se on Ville Kotiroposta terve. Tänään Kotiropo testaa keskihintaisen Neakasa Nomo N3-robottiimurin. Tämä on meidän yhden suosituimman Nomo N2 uudemman sukupolven malli. Tästä löytyy voimakas imumoottori 4000 paskalia, laseranturilla kartoittaa ympäristönsä millimetrien tarkasti, moppausominaisuus sekä tämä tyhjennystelakka, jonka pölypussiin robotti tyhjentää pölysäiliönsä aina imuroinnin lopuksi. Lähdetään selvittämään tämän robotin iskukyky meidän kattavien testien kautta. Ensimmäisenä arvostelussa imuteho. Kovien lattiapintojen imurointi onnistui oikein hyvin. Niin pienemmät kuin isommatkin roskat tuli imuroitua aika lailla kauttaaltaan. Haastavassa paksun maton imurointitestissä tulos oli jopa erinomainen. Noin 98% myslistä tuli imuroiduksi, joka on erittäin hyvä tulos ja reilusti keskiarvoa parempi. Myös karvojen imurointi onnistui hyvin, mutta karvoja toki kietoutui hieman keskimääräistä enemmän pääharjan ympärille. Yhteenvetona imutehon arvosanaksi Nomo N3 saa meiltä 4,5 tähteä. Kaikkineen siivoustulos oli tämän hintaluokan laitteiden kärkipäätä ja imurointi etenkin paksulta matolta yllätti jopa positiivisesti. Pieni miinus tulee karvojen tarttumisesta pääharjan ympärille. Ja seuraavaksi tarkastelussa Nomo N3 älykkyys. Ennen ensimmäistä imurointikertaa Nomo N3 kartoitti muistiinsa uuden siivousalueen liikkuen muutaman minuutin ajan ympäriinsä. Tämän jälkeen N3 osasi navigoida testialueella todella tarkasti ja järjestelmällisesti aivan kauttaaltaan, kuten laseranturilla navigoivat robottimurit yleensäkin. Mutta huomioitavaa kuitenkin on, että testialueen imurointiin meni aikaa vain 31 minuuttia, joka on nopein imurointi meidän testeissä, eli liikkuminen oli todella tehokasta. Pienten esteiden esteradalla N3 tunnisti kaikki esineet, jotka sen päällä oleva laseranturi havaitsi, eli noin 6-7 senttiä korkeat esineet. Tätä matalempia esineitä N3 ei huomannut, kuten puhelimenlaturia ja lemmikkien ruokakippoa, vaan siirteli niitä edestakaisin. Tällaiset esineet tulisikin poimia lattialta pois imuroinnin ajaksi tai rajata imuroinnin ulkopuolelle mobiilisovelluksesta. Älykkyyden arvosanaksi Nomo N3 saa meiltä 4 tähteä. Robotin navigointi oli perusteellista sekä todella tehokasta ja N3 kykeneekin imuroimaan myös isot asunnot, kunhan poimii lattialta pois pienet irtotavarat ja rajaa esimerkiksi lemmikkien ruokakupit pois imuroitavasta alueesta mobiilisovelluksessa. Kolmantena tarkasteltiin moppaustulosta kuivuneilla kahvi- ja mehutaaroilla. Moppaustulos oli yllättävänkin hyvä ja tässä hintaluokassa keskimääräistä parempi. Isommatkin kahvitaarat lähtivät lattiasta ja myös pienemmät mehutaarat. Huomioitavaa kuitenkin on, että mattoja N3 ei tunnista, joten ne on syytä kerätä lattialta pois ennen moppausta. Moppauksen arvosanaksi N3 saa meiltä 3,5 tähteä. Sen moppaus käy hyvin esimerkiksi keittiön luutuamiseen ja hieman pinttyneemmätkin tahrat saattavat lähteä. Isompi moppaus vaatii kuitenkin vaivaa mattojen poisoton takia. 4. tarkastelussa on robotin käytettävyys. Nomo N3 peruskäyttö ja putsaus on helppoa. Siivous onnistuu napin painalluksella, jolloin robotti lähtee liikkeelle ja imuroinnin suoritettuaan palaa latautumaan. Todella isona plussana on myös tyhjennystelakka, jonka pölypussiin robotti tyhjentää itse pölysäiliönsä. Tyhjennystelakkaa ei tyypillisesti tämän hintaluokan roboteissa ole. Se helpottaakin huomattavasti robotin käyttöä, koska pölysäiliöitä ei tarvitse jatkuvasti tyhjentää. Myös mobiilisovelluksesta löytyy perinteiset lisäominaisuudet, kuten kiellettyjen alueiden määrittäminen ja haluttujen huoneiden siivous. Aivan hienompia lisäominaisuuksia siitä ei kuitenkaan löydy, esimerkiksi huonekohtaista imutehon valintaa. Mobiilisovellus on saatavilla vain englanninkielisenä ja sen käytettävyys on ehkä hieman kömpelöä. Käytettävyyden arvosanaksi N3 saa meiltä 4,5 tähteä. Iso plussa on peruskäytön helppous. Siivous sujuu automaattisesti ja tyhjennystelakka pitää huolen, että robottia ei tarvitse jatkuvasti hoitaa. Myös peruskäyttöön tarvittavat lisäominaisuudet löytyvät. Viimeisenä tarkastellaan robotin hintalaatusuhdetta, jossa edellä olleita tuloksia pelataan robotin hintaan. Hintalaatusuhteeltaan N3 saakin meiltä täydet 5 tähteä.
Itse robotti on ominaisuuksiltaan ja suorituskyvyltään hyvää keskihintaluokan tasoa, ja sen lisäksi samaan pakettiin saa tässä mallissa myös tyhjennystelakan. Tyypillisesti tämän tason tyhjennystelakalliset robottimorit maksavat muutaman satasen enemmän. Ja lopuksi yhteenveto. N3 vahvuuksia olivat ehdottomasti ensinnäkin hintalaatusuhde. Samaan pakettiin saa hyvän tasoisen keskihintaisen robottimorin sekä tyhjennystelakan. Lisäksi navigoinnin tehokkuus sekä imuteho olivat hintaluokassaan keskimääräistä parempia. Mitään suurempia yksittäisiä heikkouksia ei testeissä tullut esille, mutta pieninä heikkouksina voidaan pitää niitä, että karvojen imuroinnissa pääharjan ympärille kietoutuu jonkin verran karvaa ja etenkin lemmikkitalouksissa pääharja pitää puhdistaa säännöllisesti. Myös moppauksessa mattojen tunnistuksen puute hankaloittaa sen käyttöä ja lisäksi mobiilisovellus on hieman käytettävyydeltään kömpelö. Voimme suositellakin Nomo N3 kaiken kokoisiin asuntoihin, mikäli etsinnässä on keskihintainen robottiimuri, joka on helppohoitoinen ja jossa on hyvä siivoustulos ja tarkka navigointi. Eikä lattialla loju pientä irtotavaraa, eikä robotilla ole tarkoitus mopata koko asuntoa useasti.